Elbure. Parhaan maalivahdin suhteen tuskin oli erimielisyyttä. Hän on tšekin Dominik Hašek. Suomalaisväriäkin tilastoissa nähtiin, sillä turnauksen pistepörssin kärkikaksikko oli Saku Koivu, Teemu Selänne. Arvoisat kisajoukkueen jäsenet, me suomalaiset olemme teille hyvin kiitollisia. Me olemme ylpeitä teistä. Te olette edustaneet sinivalkoista isänmaatamme upeasti. Olette tarjonneet meille suomalaisille jännittäviä, mieliinpainuvia elämyksiä. Kyllä ne oli niinku siis sellainen todellinen, että voi sanoa, että se on kokemus. Että ei sitä voi niinku nähdä television välityksellä tai muuten, että kyllä siellä pitää paikan päällä olla. Ja aina kun sanotaan, että jokaisen urheilijan unelma on päästä olympialaisiin, niin kyllä mäkin voin sen allekirjoittaa sen sanonnan. Olympiakisat on aina, oot sitten urheilijana tai tällaisena auttajana, valmentajana taustalla, niin se on niin paljon MM-kisoja suurempi tapahtuma, että elinikäiset muistot jäi tästä tapahtumasta. Voi jestä, hirveä. Kyllä kuitenkin tällä viikolla tarkoitus vielä pystyy keskittyä sen verran harjoitteluun ja kunnon ylläpitämiseen, että meillä alkaa, me lähdetään.